No niin, tässäpä nämä polttimot on, mitä meinaan käyttää, eli Philipsin D1S, ja nämä on ihan semmoista standardikamaa, aika lailla sitä, mitä ensiasennuksenakin pitäisi täältä löytyä tuota umpion sisältä, ja 4300 kelviniä, se on aika lailla valkoista valoa. Näistä löytyi halvempikin versio, se oli pikkasen lämpimämmällä värisävyllä, mutta mä mietin, että se voi olla ehkä aavistuksella semmoinen kellertävä, niin siihen en viitti lähteä, niin maksoin sitten aavistuksen enemmän näistä. Ja sitten löytyisi tietysti niitä sinisempiä, mutta niissä rupeaa valoteho sitten hiipuun aika äkkiä, jos haluaa komian tehdä sitä sinistä väriä sinne kovin saada. Niin tällaiselle vanhalle miehelle kuin minäkin, niin nämähän on oikein sopivat tällaista. Ei mitään turhia hienouksia. Niin. Ruvetaan asentelemaan. Homma aloitetaan sillä, että kurkataan miltä täällä näyttää. Tuossa näkyy yksi kiinnitysruuvi tuossa ja toinen löytyy tuolta. Ja noita meidän täytyy irrotella, että saadaan toi umpio tuosta irti. Ja sen lisäksi se, mitä kovin huonosti näkyy, niin tuolta löytyy myöskin ruuvi tuolta ja samaten tuolta. Eli sinne pitää mennä semmoisella vähän pitemmällä varrella sitten. Taisi olla muistaakseni niin, että niitä ei tarvitse irrottaa, vaan vähän kuin löysää, niin siellä on semmoinen haarukka, mikä sitten pääsee sieltä irtoamaan. Sitten me saadaan tätä umpiota tuotua täältä sen verran ulospäin, että saadaan sitten avattua kunnolla toi luukku tuolta ja sieltä sitten ksenonin polttimo pois. Ja tämähän näyttäisi olevan T30 torksi. Mä käytän tämmöistä hylsyä, pistetään jatkovarren kanssa se tuohon räikkään kiinni ja sillä tuosta nuo auki. Ja sitten tosiaan tuolla syvemmällä on nuo kaksi muuta ja sinne ei myöskään näköjään mahdu tämmöisellä isolla. Kokeillaan, jos pääsisikö perustorksimeisselillä sinne käsiksi. Vähän huonosti. Kokeillaan tämmöisellä siihen menee kyllä hylsykin päälle, niin pieni räikkä ja riittävästi jatkoa. Pudotetaan se sinne ja se meni sinne ja tosiaan 8 mm on tämä. Nämä päällimmäiset voidaan kyllä sitten irrottaa. Noin. Sitten me saataisiin avata tuosta tuo luukku. Apuvoimi. Noin. Tossa on toi sytytin. Tuosta nähdään vähän tuonne sisälle, eli tuossa näkyy just se ksenon polttimon kanta tuolla sormeni osoittamassa kohdassa ja sitten tosiaan tämä sytytin oli siinä kiinni siinä kannassa. Tämä me vain pyöräytettiin semmoinen 45 astetta, kun sitä kääntää näin, niin silloin se lähtee siitä päältä pois ja nyt päästään sitten ottaan tuolta toi polttimo pois. Sieltä tuli tällainen kaveri pihalle. Tähän täällä lukee täällä polttimossa, että Max Lux tuolla. Onko tää nyt joku ihan pilipali polttimo, mikä täällä on ollut sitten? Oi voi.
No niin, ajattelin näyttää vielä, että miltä tämän kuuluisi näyttää tämän polttimon, kun se tulee sieltä ulos. Jos siellä on originaali polttimo, niin nämä ei ole kaksi eri osaa, vaan tämä polttimo on tässä sytyttimessä kiinni. Semmoinen tämä D1S-polttimo on. Ja siitä ei tarvitse muuta kuin tämä rinkula ottaa pois niin, ja siirtää siihen uuteen, niin se on sillä hyvä, että tämä tulee kerran kun vaan pyöräyttää, niin sieltä pois nätisti. Tässä näyttää olevan tämmöinen systeemi, että tuosta aukeaa tämä ihme suojarinkula tästä. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin tässä vanhassa luki, että Max Lux. Ei kuulosta ollenkaan vakuuttavalta. Tuolla on tuollaiset kolot, mihinkä nuo nastat pitää mennä, niin silloin tämä menee nätisti tämä rinkula tähän päälle. Ja sitten me vaan kiepautetaan tämä takaisin paikallensa. Ja noin, se meni sinne. Ja tuolta me nähdään, että silloin kun se johto on siellä paikallansa, niin silloin se osoittaa alaspäin tuonne. Ja tuo metikkä on ruuvattu noin ja tekstit on oikein päin, niin silloin homma pelaa. Nyt kun mä sitten menin ottamaan tämän yhden ruuvin sieltä irti, niin mä käytän tämmöistä magneettipäätä, millä mä pyöritän sen sinne kierteille. Ja sitten vasta pistän hylsyn perään, niin tällä konstilla se ei pääry vääriin paikkoihin. Tietysti katsotaan tämä ensin muutenkin tähän niin kuin paikallansa. Mä laitan tähän päälle nämä seuraavaksi ennen kuin mä loppukiristän tuolta alhaalta noin. Näillä tää niinku paremmin asettuu paikallensa. Ei massiivisen kireelle tarvitse noita laittaa. Ei rikota mitään. Sitten vielä kiristetään täältä alkaen. Pienemmät kaverit. Noin. Se olisi siinä. Sitten tietysti testataan. Nyt on kyllä niin kuin aika iso ero sitten tuohon vanhaan. Pistetään autoa vähän pihalle, niin saadaan sitten verrattua noita vanhaa, mikä vielä palaa jotenkuten, ja sitten tätä uutta. Eron kyllä näkee heti jo tässä. Ihan vaan kun näinkin katsotaan. Viimeistään tossa sitten, kun katsotaan tonne autotallin seinään. Tossa vasemmalla on nyt se uusi polttimo ja oikealla on tuo vanha, mikä palaa. En tiedä, liekö sekin semmonen Max Lux-merkkinen, sitten se selviää kohta, kun vaihdetaan sekin, mutta ero on kyllä todella huomattava tässä. Todellakin kannatti vaihtaa.